Meidän kylä, meidän maita, vaan yks elämä, vaan yks raita. Hieta Lahti, nyt ja aina, vaan yks elämä, vaan yks raita. Radio Hietalahti. Radio Hietalahden haastattelussa on toistamiseen Raisa Haaks. Tämä oli itse asiassa ensimmäinen vieras, joka on toisen kerran tässä lähetyksessä. Mitä tuntuu? No ja mukavalta tanta paikaksi muodostunut. Mitäs Raisa, miten on kesä nyt mennyt? No, oikein hyvin on mennyt. Kiirettä pitänyt, mutta riittänyt tekemistä. Hyvä. Ja yksi, mikä varmasti on vienyt sulta aika paljonkin aikaa, on toi Vepsula, mistä me puhutaan nyt. Niin kerro Raisa, että missä toi Vepsula-idea lähti? Vepsula-idea lähti tuossa talven aikana, kun aika monet vanhemmat alkoi kyselemään, että olisiko mahdollista järjestää tai onko olemassa jotain sellaista paikkaa tuolla stadionilla, että mihin voi lapset viedä sitten hoitoon matsin ajaksi tai osan matsia ajaksi. Että ihan siitä. Niin, toi aika kauan sitten toi idea pyörinyt ilmeisesti mielessä, jos talvella tuli jo ekat kontaktit. Joo, että siitä tuli silloin ekat ja sitten tässä pikkuhiljaa kauden myötä on tullut lisää ja sitä on nyt tässä tosiaan sitten kauden ajan valmisteltu. Niin, se nyt on, tässä kesällä se nyt otettiin käyttöön, niin miten toi on lähtenyt rullaamaan ainakin mitä on kuullut, niin paljon positiivista palautetta saanut. Joo, kyllä siellä on käynyt lapsia paljon ja on tykänneet ja vanhemmat on tykännyt myös, että siinä on hyvä tila heillekin sitten katsoa peliä. Että. Mitä, oliko tuossa jotain muita vaihtoehtoja, minne tuo Vepsula olisi voinut sijoittaa, vai oliko toi selvä, että se tulee tuonne puukatsomoon sitten? No olihan se aika selvä, että ei siellä oikein ole semmoista mitään muuta tilaa, missä sitä voisi pitää, että siinä oli vaan sitten että se tosiaan, että saadaanko sitten lupa sitä käyttää ja onneksi saatiin. Miten ne tilat on nyt soveltunut sitten tuohon Vepsulan käyttöön? No ne on soveltunut oikein hyvin, että ollaan rakennettu Vepsulaa vähän sen ehdoilla, että se on vanha tila ja että pidetään se semmoinen tavallaan vanha arvokkuus siellä, että siitä ei tule semmoista riemun kirjavaa täynnä jotain muovisälää, vaan että se on semmoinen edelleen, mutta että lapset viihtyy siellä. Miten, kuinka paljon siellä on nyt porukkaa arviolta käynyt nyt? No siellä on 10-15 lasta ollut kyllä joka kerta. Että se on aivan määrä. Joo, siellä on riittänyt kyllä vilinää. Ihan varmasti. Miten Raisa, nyt Vepsula potkastu käyntiin ja tässä nyt tätä kautta ei ole jäljellä kuin se yksi kolmasosa, mutta miten, tuleeko jatkossakin Vepsula sitten näkemään? Joo, kyllähän se tulee tuolla pysymään ja kehittymään vaan entisestään, että vähän tämmöinen pilottiprojekti tähän syksyyn ja sitten ensi kaudella sitten kunnolla pöhinällä. Niin, mulla tässä lukeekin, että miten kehittää, niin onko sulle tullut ideoita, mitä voisi vielä eteenpäin? No eiköhän tuossa kyllä hahmottuu tuossa käytössä, että mitä ehkä puuttuu ja mitä voisi muuttaa ja mitenkä kehittää. Mä niin katson jostain näin kuva, että se oli VPS edustusjoukkueen kapteeni Veli Lampikin paikalla, niin miten onko muuten edustuksen pelaajia näkynyt ja pitäisikö niitä näkyä ehkä jatkossa sitten siellä? Joo, siis totta kai tarkoituksena on, että siellä käy vierailemassa noita pelaajia, ketkä ei pelaa siinä pelissä, koska ne kuitenkin siellä on paikalla, niin hyvin voivat tulla sitten käymään siellä, että tosiaan Veli Lampi kävi ja oli ihan mahtavaa ja oli tosi asialla, siellä lapset tykkäsivät kauheasti ja sai tosi ison läjän piirustuksia. Lapset innolla piirtänyt noille kaikille pelaajille kuvia. Että. Kuulostaa hyvältä. Miten Raisa, sinne Vepsulaanko voi sitten ennen peliä vaan tulla vai pitääkö ne etukäteen ilmoittautua vai miten toi käytännössä toimii sitten? Ei tarvi ilmoittautua, että Vepsula aukeaa aina puoli tuntia ennen pelin alkua, että silloin voi tulla. Tai sitten missä vaan vaiheessa pelin aikana, että ihan pelin loppuun asti ollaan auki. Ja sinne saa tosiaan tuoda lapsen sitten niin pitkäksi ajaa kuin vaan haluaa. Ja meillä on semmoinen kausikortti lapsille, mikä on 10 €, että sillä pääsee sitten ihan koko kauden loppuun. Tai sitten kertamaksulla 5 € voi tulla sinne leikkimään. Ja vanhemmat saa jäädä siihen edustalle, siihen katsomoon istumaan, jos on semmoisia pienempiä lapsia, ketkä haluaa vähän juosta siellä äitin luona välillä. Tai sitten voi mennä ihan johonkin muualle päin, jos on isoja lapsia, ketkä uskaltaa jättää sinne ihan itsekseen. Kuulostaa hienolta. Ja tosiaan toi Vepsu on sitten tuolla puukatsomossa, mitäs sen sanoisi nyt, pääkatsomosta katsoen, niin vasemmalla puolella niin on toi Vepsula. Niin, Raisa tähän loppuun, niin tuolla on itsekin muutama junnuliiga-tapahtuma käynyt tuolla eilisessä stadionilla katsomassa, niin olen nähnyt sutkin siellä hääräämässä, niin miten toi junnuliiga on omalta osalta nyt kesällä mennyt?
No mun osalta se on mennyt ihan varmasti hyvin, että tosiaan lähinnä noissa pelitapahtumissa on ollut ja joistakin treeneissä käynyt vähän auttelemassa, että mulla ei siinä ole varsinaisesti sellaista NS-omaa roolia tuossa junnuliigassa ollut, että ihan kiva olla semmoinen vähän joka paikan hääräjä siellä. Niin, näyttänyt, että hyvin porukka oli ja semmoinen kiva tunnelma, niin oletko huomannut samat piirteet? Siis ihan mahtavaa, kun se on ollut tuolla Elisalla, että kyllä se huomaa, että on se ihan erilainen paikka järjestää kuin monitoimiviheriä, että on ihan huipputunnelma ja kaikki tykkää, lapset tykkää ja vanhemmat ja kaikki mummoita, paapat, kaikki on viihtynyt todella hyvin siellä. Kuulostaa hyvältä. Kiitos Raisa ja tsemppiä Vepsun kanssa ja tsemppiä tulevaisuuteen. Jes, kiitos. Seuran raitaa, musta valkoista paitaa, tänään kaikki kaadetaan. Radio Hietalahti. Radio Hietalahti täällä Eliastadion mediatiloissa ja Janne Lindberg, VPS Junioritten urheilujohtaja, on tässä mun vieressä. Sulla Janne alkoi tämä pesti virallisesti 1.8. niin tälleen nopeasti, niin miten pesti lähtenyt liikkeelle, kun aika-aikaisessa vaiheessa ollaan vielä? No sanotaanko näin, että erittäin myönteisin mielin, että tietysti tutustumisen jaksoahan tässä nyt käydään ja paljon ehtinyt tutustua eri joukkueisiin, heidän toimintaan ja seuraorganisaatioon ja muutenkin, että ihan myönteisin mielin. Niin, onko tullut mitään suuria yllätyksiä nyt tässä tutustumisjakson aikana? No ei voi sanoa mistään suurista yllätyksistä. Samoja asioitahan puhutaan ympäri Suomen näistä, että missä juniorin jalkapallossa ne kuumimmat perunathan, niin nehän on ihan selkeästi niin kuin rahaa. Ja niiden kanssahan tietysti painitaan joka puolella, että ne on isoja asioita tänä päivänä. Niin, ei pelkästään varmaan juniorin jalkapallossa, että ihan läpileikkaa koko suomalaista jalkapalloa. No joo, kyllä, nimenomaan koko suomalaista jalkapalloa, että rahasta puhutaan paljon, mutta kyllä meidän pitäisi muistaa, että se raha ei ole se ainoa asia, että millä näitä asioita, kaikki toiminta pitäisi mitottaa aina niin kuin resursseihin, että mutta miten se sitten tehdään, niin siinä on monta osatekijää. Janne, Vaasa ei ole sulle mitenkään hirveän vieras paikka, sä olit täällä 2007 päävalmentajana, niin minkälaisia muistoja siitä ajasta on jäänyt? No erittäin hienoja muistoja, että sehän oli ottanut niin hieno kesä siinä ja onnistuttiin kääntämään se kelkka silloin vähän epäonnistuneen alkukauden jälkeen ja toki lopputulos olisi voinut olla vieläkin parempi, että siinä tuli sellaisia turhauttavia tasapelejä siinä lopussa, mutta muistot on hyvät ja oli erittäin hyvähenkinen joukko ja hyvähenkinen koko tämä yhteisö silloin tässä, ja varmasti se on sitä vieläkin, mutta silloin niin siitä, että kyllä oli hyvät fiilikset, ja olen tuossa niin kuin sanonutkin, että sen kauden jälkeen oli vaihtoehtoja, mitä tehdä, niin koska ne pitäisi vanhoja muistella, mutta kyllä se oli yksi ehkä, jos saisin uudestaan valita, niin olisin jäänyt silloin tänne. Joo, jotenkin muistelin silloin itsekin, silloin joskus ruvennut seuraamaan tähän enemmänkin, niin otin muistaa, että se oli varmaan aika lähelläkin, että olisit jäänyt. No joo, kyllä se oli, mutta siinä oli sitten tietysti nuori kokematon valmentaja silloin niin sanotusti edustusjoukkuetasolla, niin kotipuolen asiat sieltä tarjottiin Myllykoskelta sen aikaista sitten, ja niin sitten se vaaka kääntyi sinne, eikä ehkä osannut ajatella riittävän kokonaisvaltaisesti sitä juttua, mutta kuten sanoin, niin menneet on menneitä, ja erittäin mielellään, kun saan mahdollisuuden, niin tänne takaisin tuli. Niin, jonkin verran asiat on muuttunut siitä, kun 2007 oli täällä. Varmasti tämä on suuri muutos, missä nyt istutaan, eli Elisa stadion, niin minkälaiset fiilikset on tästä? No joo, erittäin hieno stadion, ja tämä on tätä nykypäivää, ja mutta tietysti tarvii sanoa, että 2007 meillä oli tässä samalla paikalla, niin varmasti yksi Suomen parhaimmista nurmialustoista jatkuvasti hyvin hoidettu, ja saatiin siinä pelata, ja otteluissa oli hyvä tunnelma, vanhat katsomapuitteet ynnä muut ja niin poispäin, mutta onhan tämä nyt huikeaa kehitystä, tällainen hieno stadion, ja luo erilaiset mittakaavat niin kuin nykypäivän edustusjoukkueen harjoittelu.
Janne, vähän historiaa laajemminkin, niin 2017 oli täällä Vaasassa, mutta Kuusankoskelta kotosi ja sieltä lähtenyt futisura Kuusankosken Kumusta liikkeelle, niin kerro vähän, että miten, mitä kaikkea tässä on ollut nyt, kun istut nyt tässä välissä. Varmaan paljon, mutta semmoinen pähkinänkuori. No joo, sieltä se läksi silloin, olisiko nyt 6-vuotiaana, kun joukkueeseen ensimmäisen kerran perustettiin Kuusankoskella ja siitä sitten läksi ja juniorivuodet siellä ja sitten edustusjoukkuetasolla siinä kävin Kouvolassa pelaamassa naapuriseurasusissa yhden vuoden ja sitten Kuusankoskella sieltä sitä kautta sitten hieno nousu Kumun kanssa silloin aina Veikkausliigaan asti. Se oli silloin Veikkaus, joka perustettiin 90, niin Kumu oli sen yhden kauden siellä, että kakkosista noustiin vuosi kerrallaan ja meillä on niin sanottu kotikyläin pojat joukkue, että niin. Aika voimakkaasti 66 syntyneiden runkona siinä ja onnistuttiin Veikkausliigaan, joka oli tietenkin jäi vain yhden kauden mittaiseksi, ikävä kyllä, mutta se oli varmaan iso juttu silloin. Se oli todella iso, että meillä oli kumminkin niin katsoja aika runsaan miton, että siellä sitten Valkeakosken kautta Myllykoskelle ja vähän maailmalle ja sieltä sitten takaisin ja sitten kun omat lapset tuossa sitten, niin tyttö kuin poikakin, niin molemmat sitten lajin parissa oli, niin sitä kautta tuonne junioripuolellekin sitten eksy. Ei ihan luonnollinen tarina. Niin, me siis sanoin, että tämä on klassikko. Että ja valmennellut sitten tuolla junioripuolella aina vuodesta 1999 lähtien, niin oman pojan joukkuetta pitkään ja sitten tytön harrastusta seurasin ja paljon ja oman pelaamisen ohella ja sitten sitä valmentamista alettiin opettelemaan sitä miesten tasolla siinä. Sanoitkin tuossa, että paluu Vaasa oli hieno, että tämä tarjoutui, mutta mitkä ne asiat sitten oli, että mitkä vaikutti siihen, että valitit Vaasan nyt? No tietysti se, että halusin vähän niin kuin kokonaisvaltaisesti muutosta tuohon omaa. Kouvolan Susissa nyt ollut vuodesta 2011 hoitanut siellä tavallaan sitä edustusjoukkuetta lähestulkoon kaiken, että takana näitä makkaroita ei ole tarvinnut pelissä myydä, mutta muuten niin kuin lähestulkoon kaiken, että myynnin, pelaajasopimukset, valmennuksen ynnä muuta ja sitten junioripuolta siinä pallokoulujen pyörittämistä ja niin poispäin, niin kaipasin vähän sellaista muutosta ja näin, että täällä olisi paikka, niin ajattelin siinä sitten hetken aikaa, mutta laitetaan nyt paperit vetämään ja katsotaan miten käy. Ja onni onnettomuudessa asiat kääntyi niin kuin minun puoleen ja siitä tietenkin kiitokset valitsijoille ja nyt on niin kuin aika niin kuin näyttää, että heidän valintallisen se on oikea. Tämä urheilujohtajan pesti on tietenkin laaja, mutta varmaan voisin kuvitella, että helpottaa, että sulla on periaatteessa kuitenkin se yksi fokus, että niin kuin sanoit tuolla Kouvolassa, niin piti vähän tehdä kaikkea, niin varmaan eroaa aika paljon. No joo, kyllä se eroaa ja tietysti se, että eihän kukaan niin kuin pysty yksinään mitään, että hyvät apukädet ja näen täällä niin kuin hyvät mahdollisuudet siihen, että täällä on kumminkin ammattitaitoisia ihmisiä niin kuin eri saralla ja yhdessä tehdään hommia, että sellainen tiimityöskentely on aina tätä päivää, että jonkun on tehtävä vaan päätöksiä, on ne sitten hyviä tai huonoja, mutta sitten yhdessä niistä asioista pitää keskustella ja uskon siihen vakaasti, että mitä enemmän keskustellaan, niin kyllä asiat niin kuin saadaan selviämään, että kysymys on kumminkin poikien ja tyttöjen, niin kuin, tyttöjen eteenpäin viemisestä. Niin, urheilujohtajan työ, niin Janne, mitä kaikkea se pitää sisällään ja konkreettisesti? No tietysti näiden vastuuvalmentajien etsimistä ja sitä kautta niin kuin tiimin kasaamista ja heille sitten niin kuin vastuuvalmentaja hoitaa sitten sitä tiimiä ja sitten joukkojohtajien kanssa keskustelua, että mitä voitaisiin tehdä paremmin ja harjoitusvuoroja ja pelien seurantaa ja mitä milloinkin, että siinä on aika, en varmasti edes kaikkia tiedä vielä, mitä tulee vastaan, mutta Sami Hyypiä akatemiatoimintaa ja niin poispäin, että tämä on mielenkiintoinen virka ja tässä joka päivä on niin kuin varmaan erilainen, että siinäkin mielessä ihan kiva ja vaikka aikomus on, että pyrin olemaan mahdollisimman paljon niin tuolla ruohonjuuritasolla ja kenttätasolla, että en halua niin kuin olla mahdollisimman lähellä, missä puhutaan ja olla avoin kaikille ja kuunnella ja tehdä niitä
päätöksiä sitten sen mukaan, että mikä on niin kuin suurin piirtein kaikille hyvä. Mutta ei siitä koskaan päästä, mutta, mutta joskus meidän pitää kumminkin ajatella se, että se kukaan ei ole kumminkaan suurempi kuin seura. Että seura on, että seura pysyy, ihmiset vaihtuu. Näin se vaan menee. Ja toivotaan, että löydetään sellainen yhteinen lanka tässä. Että palloa täällä on pelattu kumminkin aika pitkään, että kohta 100 vuotta on VPS:kin jo. Uskon 7 vuoden päästä. Kyllä, aika lailla lähellä. Noista haasteista, niin sulla on paljon pelaajia, paljon joukkueita poika- ja tyttöpuolella, niin onko se suuri haaste sitten vai missä ne haasteet on? No joo, kyllä se suuri haaste on sinänsä se, että on ja pitäisi ollakin. Että minun mielestä se, että meidän dropout-kynnys ympäri Suomen, niin se on liian matala tällä hetkellä. Että pitäisi saada tuotua niin kuin isompaa massaa sieltä ylöspäin. Että jos katsotaan valtakunnallisesti, niin P:ssä ja A:ssa on joukkueen määrä tippunut radikaalisti. Ja tuolla 04:n turnausta Pajulahdessa olin seuraamassa, niin puolen Suomen liigan lopputurnausta, niin jos 16 joukkuetta, okei, yksi oli Saksasta, mutta 15 suomalaista joukkuetta, niin 8 YJ-joukkuetta, niin kyllä pitäisi herättää niin kuin, että ajatuksia jo, että mihin on pelaajat kadonnut, vai että onko se vaan, että tehdään YJ:tä, että tavoitellaan kunnianhimoisesti lähteä niin kuin hakemaan liian paljon liian aikaisin. Mutta kyllä siinä on tietysti iso haaste tuolla pelaajasektori, mutta tämä on niin kuin seurojen ja myös vanhempien osalta huomioitava tämä asia, että oliko tuossa nyt eilenä vai minä päivänä jonkun tutkimuksen näin, että meidän niin kuin sellainen kunnianhimo olosuhteisiin ja kaikkiin on niin kasvanut niin paljon, niin sen takia meidän kustannuksetkin on räjähtänyt käsistä, että se on sellainen maalaisjärjen käyttö niin kuin harjoittelun suhteen, että mitä nuorempia joukkueista on kyse, niin kyllä valtaosa peleistä minun mielestä kumminkin pelataan kesäaikana. Niin sanotut merkitykselliset pelit, että meillä on pitkä talvi, niin tarviiko meillä aina olla niin kuin optimaalisimmat harjoitusolosuhteet, jotka on kalleimmat. Että voitaisiinko me tehdä jotain muuta. Ja sitten keväällä, kun lumet normaalisti, kun sitä sataa, niin sulaa, niin meillä on kyllä ihan riittävästi aikaa tällaisiin koko joukkue taktisiin asioihin. Toi dropout on aika mielenkiintoinen. Mä olin joskus, sitä parisen vuotta sitten, niin Vaasan Sportin junioreille tekee haastattelua. Silloin valittiin heille uusi, no en muista titteliä, mutta valittiin samaan virkaan kuin sinä. Niin silloin sielläkin puhuttiin se dropoutista, mutta se taitaa olla niinku ihan nuorissa ihan yleinen ongelma kaikissa urheilulajeissa. No kyllä se on. Kyllä se varmasti on, että se on tietysti tämä maailma on muuttunut. Ja sellainen yhteisöllisyys on vähän niin kuin katoavaa luonnonvaraa, että sitä ei enää koeta. Ja sitten tietysti se, että kun raha on astunut kuvioihin, niin joudutaan tekemään ehkä myös rahan takia kiperiä valintoja. Ja eli tarkoitan lähinnä sitä, että lajit kilpailevat toinen toisiaan vastaan. Ja tällaisten kausimaksujen maksaminen niin useaan lajiin, niin kyllä se vaan vanhemmia rokottaa aika paljon. Että, se ei ole minusta niin kuin meidän pitäisi pystyä niin kuin edelleenkin lajien kesken myös sopimaan jonkinnäköisistä säännöksistä yhdessä, että ajatella sen pojan tai tytön, että ei välttämättä vieläkään 14-15-vuotiaana niin tehdään ehkä ne lajivalinnat. Minun mielestä on oikea aika, että sitten voidaan vähän aikaa miettimään, tai mikä se ikä nyt onkaan, ei siinä ole varmaan yksi yhteen, mutta liian aikaisin spesifioidaan minusta pelaajat eri lajeihin. Miten siellä on ne tavoitteita tässä sun työssä nyt ensimmäinen kuukausi käynnissä, niin onko muodostunut kuva, että millaisia tavoitteita sulla on? No, oikeastaan mitään tavoitteita on laittanut, mutta se on tietysti se yhtenä asiana, että me päästään niin kuin siihen, että kun tehdään töitä VPS-nimiselle seuralle ja ollaan VPS-nimisen seuran listoilla pelaajana, kannattajana tai mikä tahansa, niin muistettaisiin aina, että se meidän oma käyttäytyminen ja sellainen, niin se ei olisi sellaista myönteistä ja antaisi sellaista niin kuin liikunnan iloa ja riemua, että sitä kautta uudet harrastajat, tulijat, ketä tuot tulee, niin he kokisivat sellaista turvallisuuden tunnetta ja haluaisivat liittyä seuraan. Eli
sellaista yhteisöllisyyttä haluaisin lisää, että lopetettaisiin sellainen liiallinen toistemme närkkiminen ja ärkkiminen tässä, että tehtäisiin yhdessä töitä ja katsottaisiin, pyrittäisiin kehittämään seuraa ja VPS entistä vahvemmaksi. Onko tämä jäänyt vähän semmoinen työ, että ei oikein ole edes maalia, että mitä tavoitellaan, että on vaan niinku semmoisia niinku haasteita, mitä haluat laittaa kuntoon? No joo, kyllä se näin menee, että tietysti jokainen meistä unelmoi sitä, että olisi oikein paljon rahaa ja kaikki olisi helpompaa ja niin poispäin, mutta en jaksa uskoa, että sekään olisi niin, että ei se raha onnelliseksi tee, mutta kyllähän se helpottaa, se on niin kuin näin, mutta siinä on vaan sitten, jos paljon on rahaa, niin sitten siinä saattaa pitkässä juoksussa mennään siihen, että sitten ollaan vaan suurpiirteisiä asiat tehdään huolemmin, että minusta joskus niin on aika niin kuin palata sinne ruohonjuuritasolle takaisin ja miettiä, mistä tämä laji on lähtenyt, että meillä on, jalkapallo menee huimaa vauhtia eteenpäin joka paikassa, mutta niin perusasiat on kumminkin säilynyt. Mites Janne, säkin oot pitkä pelaajaura pelannut ja oot ollut päävalmentaja ja nyt ollut myös tässä juniorijalkapallossa mukana ja niin sanottu toimistohommia ja organisaatiotasolla, niin minkälainen toi muutos nyt sulle on ollut tuosta pelaajan valmentajaurasta siirtyä vähän erilaisiin tehtäviin? No, tietyllä tavalla tuossa kun olin siellä Kouvolassa, niin joutui tekemään tai sai tehdä näitäkin asioita, että ei se silleen, että ja sitten tietysti se lähestymistapa, millä sanoin heti alussa asti, että haluan olla niin kuin lähellä tuolla kentällä, että en ole todellakaan mikään sellainen, että istun toimistossa ja totta kai ymmärrän palaverit ja tällä hetkellä asiaan, mutta mieluummin seurailen tuolla kentän reunalla ja keskustelen ihmisten kanssa erilaisista asioista ja sitä kautta luon sitä kokonaiskuvaa ja jos on jotain asiaa, niin koitetaan ratkaista yhdessä, että se, että istuu toimistossa ja varattu, että joku soittaa, niin saattaa päivät muodostua aika pitkäksi. Janne, tässä jaksossa kanssa on mulla haastattelussa yksi VPS junioreiden valmentaja, joka toimii tuolla junnuliigassa ja itse asiassa nähtiinkin ensimmäisen kerran tuolla junnuliigassa, niin minkälainen fiilis siitä on jäänyt, kun olet nähnyt nuorten tyttöjen ja poikien menoa tuolla Elisstadionilla? No kyllähän se oli niin kuin silmiä avartava kokemus taas, että sanon näin, että tekisi kaikille meidän niin kuin toimijoille hyvää ja on varmaan käynytkin, en tiedä, ja niin tulla katsomaan ja nähdä sitä niin kuin liikunnallista riemua, mitä siellä on, että osataan iloita, mutta osataan myös niin kuin surra niitä pikku epäonnistumisia, mitä siellä käy, mutta minusta se on aivan loistava konsepti ja se on niin kuin hieno asia, että he on päässyt tähän pelaamaan tälle Elisalle. Se, että se on ollut niin kuin kaupungilta tai kuka tämän nyt omistaakaan, niin hieno kädenojennus. Että on iloinen tapahtuma, että jos ihmisillä ei ole mitään tekemistä keskiviikkoilta sen kuin junnuliigaan, niin kannattaa tulla Elisastadionille katsomaan ja nauttimaan. Että siellä nähdään jos erinäisiä kikkoja ja iloisuutta ja myös sitä epäonnistumisen tuskaakin, ja mikä kuuluu lajiin. Mun mielestä varmaan sulle kanssa, mutta mulle tuli jotenkin semmoinen, että se oli jotenkin tosi motivoiva tapahtuma, että siellä niinku, totta kai niin lapset ja nää niinku pelaa, mutta sitten kaikki ihmiset, jotka ympärillä tekee töitä sen eteen, niin se oli musta aika motivoiva kokemus. Kyllä, on ollut. Minusta se on niinku hyvin organisoitua, että siellä niinku hommat pelaa ja nimenomaan juuri se, että se motivoi ja lapsista näkee sen, että he nauttii siitä ja on varmasti odotettu juttu perheessä, että koska pelit alkaa ja milloin mennään ja niin poispäin. Että kaikesta sieltä paistaa sellainen niin kuin riemu. Ja tietysti aina sitten, jos on sääolosuhteetkin vielä hyvät, niin mikä se mukavampaa. Että kyllä se on minusta hieno tapahtuma. Janne Lindberg tähän loppuun, niin tuosta päivittäisestä työstä, niin ihan läpi nyt, että tämä viikko, tiistaipäivä eletään, niin mitä kaikkea tälle viikolle on urheilujohtaja kalenteriin merkattu? No siellä oli, tänään aamulla oli aamuharjoitus tuolla Fennihallissa, että olin siellä vetämässä, että jotain on myös jatkossakin, kun saa nämä asiat, niin haluan mielellään myös vetää harjoituksia, että aina jos on vaan aikaa ja menen tuonne, niin totta kai, ja sitten palvereita vähän harjoitusten talviharjoitteluvuorojen suunnittelua ja pelien seuraamista ja kaiken näköistä, sanotaanko näin, että siellä on kalenterit täyttyy hyvin, että illat menee mukavasti
monitoimivihreillä tai jossakin muualla kentällä pelejä katsoessa ja ihmisten kanssa jutellessa ja niin poispäin. Että kyllä tämä on antoisa aika, että tämä, ei tarvitse hirveästi itse miettiä, että mitä tässä niin kuin päivisin tekee. Että huomaa illalla, että jaha, yksi päivä meni taas ja seuraava tulee ja odottaa aina innolla sitä. Ja ainakin toistaiseksi, että tässä on niin kuin erittäin iloisin mielin, että varmasti on paljon asioita, joita en vielä tiedä ja kukaan niitä pyrin kartoittamaan ja hahmottamaan ja siihen tarvin niin kuin informaatio niiltä, ketkä on pitkään toiminut. Että kuten sanoin alkuun, silloin heinäkuussa kävin tuossa puolestavälissä täällä puhumassa vähän niin kuin ja tutustumassa ihmisiin, niin sanon, että ei tässä nyt mitään niin kuin sormia napsauttamalla aleta muuttamaan, vaan että tietyt toimintatavat säilyy ja tiettyjä asioita koitetaan viilata ja ennen kaikkea se, että saatais joukkueet keskittymään siihen omaan joukkueeseen, että kun se on se mahdollisuus, että meidän on turha niin kuin miettiä, että mitä se seuraava ikäryhmä tekee tai nuorempi ikäryhmä, että meillä on mahdollisuus keskittyä oman ikäryhmän eteenpäin viemiseen, niin se on minusta hieno asia. Tähän loppuun vielä, niin ainakin paljon puhutaan ja ihan edustusjalkapallossa lähteen tulee ainakin itse semmoinen se VPS-perhe, mikä huokuu, niin sä oot nyt ollut tässä vajaa kuukauden, niin onko sama havainnon tehnyt, että semmoista on täällä Vaasassa? Kyllä sitä varmasti on, mutta se, että miten se sitten niin kuin saadaan niin kuin yhtenäiseksi, että kun on paljon ihmisiä, niin on myös paljon mielipiteitä, mutta se, että miten niitä asioita ratkotaan, että niin kuten sanoin, niin minusta pitäisi aina muistaa se, että että ne on ne asiat, mistä keskustellaan, eikä ihmiset. Että silloin kun ihmiset alkaa riitelemään, niin silloin ollaan niin kuin hakoteille. Että aina pitäisi muistaa se, että me ollaan kumminkin poikia ja tyttöjä varten tuossa ja heidän eteenpäin viemiseksi. Ja koko suomalainen jalkapalloyhteisö on kumminkin minun mielestäni, niin me ollaan kasvattajia. Että kyllä me Veikkausliigassa on ammattilaisjoukkueita ja niin poispäin, niin kyllä me niin kuin siinä mielessä niin kuin ollaan hyvin pitkälti kasvattajia, että tuskinpa täällä kukaan koko elämänsä Veikkausliigassa pelanneena mitään loppuelämän elantoja ansaitsee, että, että pyritään kasvattamaan pelaajia tuonne ulkomaille ja niin poispäin ja hyväksymään se asia ja sitä kautta niin sitä, uskon, että sitä yhteisöllisyyttä löytyy täällä. Mutta kyllä on varmaan, niin kuin sanoin, on paljon ihmisiä, erilaisia mielipiteitä ja ihmisillä on erilaisia päiviä ja on erilaisia paineita. Ja keskustelemaan yleensä asiat ratkeaa, että ei alle 12-vuotiaat tai alle 13 tai 14 mitkä onkaan, niin hyvin harvoin on poikien tai tyttöjen omia mielipiteitä jostakin pelillistä asioista tai muusta, mitä sieltä sitten nousee esiin. Niin ne saattaa tulla perheissä ja ne asiat saattaa tulla senkin takia, että joku asia ei vaan ja useimmiten voin sanoa, että kyseisiin asioihin liittyy jollakin tavalla rahaa. Janne Lindberg, kiitos tästä. Päästään tärkeimpien tehtävien pariin ja toivotan oikein paljon tsemppiä urheilijohtajan työssä. Kiitoksia, kiitos. Meidän kylä, meidän maita, vaan yks elämä, vaan yks raita, Hietalahti, nyt ja aina, vaan yks elämä, vaan yks raita. Radio Hietalahti. Radio Hietalainen haastelussa tänne Radiovaiheen studioilla, niin ysi kerroksessa kattojen yläpuolella ollaan. Juha Engman, sä oot Junnuliigan valmentaja. Juha, niin kuin mä Raisalta kysyin tähän alkuun, heti paha kysymys, että mitä on kesä mennyt nyt? Kesä on mennyt, kiitos ihan mukavasti, että Junnuliigan parissa ja vähän vietetty pari viikkoa lomaankin muualla Suomesta, että pääsi vähän lämpöönkin, niin katsomassa vähän muuallakin. Mitä oliko ajatukset ulkomaillakin Junnuliigassa koko ajan? Kyllä pojilla oli nappikset ja pallot mukana, että kyllä meidän piti puistossa vähän välillä käydä potkimassa, että tuli vaatimuksia siihen, että ei voinut jättää futista kokonaansa. Se on ihan oikein. Juha, käydään vähän läpi, sä oot tosiaan Junnuliigassa valmentajana, niin miten kauan sä oot tuossa Vepsun toiminnassa nyt ollut mukana? No oikeastaan Vepsun toiminnassa vähän niin kuin itse ei ole ikinä ollut futiksen kanssa tekemisestä, ei ole muksuna pelannut, eikä mä en ole oikeastaan ikinä edes tykännyt futiksesta aikaisemmin, mutta sitten tämä peruskaava, että vanhempi poika halusi Junnuliigaa ja silloin seurattiin ja sitten hänkin lähti ikäliryhmätoimintaan ja tietysti pikkuveli sitten vanhemman veljen innoittamana halusi Junnuliigaa ja sitten se oli tämä normaali kaava, että yhtenä kertana Keturion eli toiminnanjohtaja oli vetämässä harjoituksia siellä ja puuttu pari valmentaja ja se huikkasi, että tuuko se vähän jeesaamaan ja niin kävi seuraavallakin kerralla ja sitten tulikin jo kysymys, että tulisitko vaikka joka kerta jeesaamaan ja
Sitten jatkettiin talvijunnuliigassa ja nyt sitten niin kuin tänä kesänä vähän enemmän niin kuin NS vastaavana valmentajana tuolla Järbyn junnuliigassa. Niin sanot, että sä et ole itse pelannut futista ja et oikein tykännytkään, niin minkälaista se oli sitten ne eka treenit? No ei, kyllähän siinä vähän oli innostus ja sitten sen vanhemman pojan myötä tullut siihen mukaan, mutta en mä oikeastaan ikinä ajatellut, että mä olisin, vaikka 4 lasta itsellä onkin, niin mä ajattelin, että en mä välttämättä tykkäisi niitä lapsia vetää, mutta nyt kun sitä vetää, niin se on ihan mahtavaa hommaa. Toi junnuliiga nyt siirtyi täksi kesäksi tuonne Elisa-stadionille. Sitä aikaisemmin se on tuolla monitoimiviheriä ollut, niin minkälainen tämä kesä tuolla Elisalla on nyt ollut? Kyllä se on ollut sinänsä kivempi, että siinä saa niinku ne pelit huomattavasti pienempään nippuun ja saa niinku sen vähän katsoja ystävällisemmäksi, että monitoimiviheriöllä se on kuitenkin aika laaja alue, niin siinä ei välttämättä tule sellaista yhtenäisyyden tunnetta siinä, että nyt siinä on paremmin koko homma kasassa ja kaikki näkee vähän muitakin matseja sivusilmällä siinä. Niin mä oon kanssa nyt muutaman kerran siellä käynyt pyörähtäessä, niin just toi yhteisöllisyys tulee ainakin vahvasti siihen esiin. Joo, kyllä siellä tuntuu se, että siellä on niinku tosi hyvä meininki valmentajien kanssa, on lasten kanssa hyvä meininki, lapset kantaa ylpeydellä sitä Vepsun junnuliigan pelipaitaa ja itsekin tulee aina sellainen hyvä fiilis, kun vetää sen Vepsun mustan verkkaripaki siihen päälle. Mites Juha, niin nyt kun sä oot tuossa ollut mukana, niin voisin kuvitella, että varmaan aika palkitsevaa hommaa toi junnujen vetäminen. Kyllä se on tosi palkitseva homma, että itse just huomannut siinä, että varsinkin kun monet tekee tietotyötä nykyään niin kuin itsekin, että työt seuraa aina vapaa-ajalla, niin se on tosi mahtavaa, että vaikka on väsy töiden jälkeen eikä huvittaisi lähteä, niin kuitenkin kun sä lähdet sinne, niin sun on tunti pakko olla. Sä et pysty ajattelemaan töitä missään vaiheessa, kun sun pitää keskittyä siihen, niin sen jälkeen on tosi hyvä fiilis. Lapsilta saa hyvää palautetta siitä, ne tykkää siitä, näkee, että niillä on kivaa siellä. Niin kyllä se on tosi palkitsevaa. Niin tuo mikä tuossa Elisasta on, kun se stadion valmistui ja sitä on paljon puhuttu, niin tuntuu, että nyt koko organisaatio leimaa semmoinen VPS-perheajattelu, niin oletko sä huomannut, että sama, kun se on tullut Elisalla myös pyörinyt? Kyllä siinä tulee ehdottomasti niin kuin sellainen, että kaikki on periaatteessa samaa porukkaa ja just niin kuin sanoinkin, että on niin kuin sellainen, kaikki kulkee seuran väreissä ja on sellainen yhtenäisyyden tunne siinä. Niin kyllä se on ihan se Vepsufen perhe, mikä niin kuin tulee se fiilis. Tähän loppuun Juha Engman vielä, niin mikä on parasta ollut junnuliigassa nyt, kun olet siinä toiminut mukana? Kyllä se on oikeastaan nähdä se lasten ilo siinä ja niin kuin meilläkin, mäkin vedän niitä pienimpiä lapsia, niin ei meillä sinänsä niin kuin tärkeintä on saada ne viihtymään, saada uusia kavereita ja saada se kipinä pysymään siinä futiksessa, että sitten mahdollisimman moni jatkaa siitä ikäryhmätoimintaakin, niin se on kaikkein parasta ja välitöntä palautetta, mitä niitä lapset tulee, että kun ne näkee tuolla harjoitusten jälkeen kaupasta tai jossain muualla, niin ne moikkaa reippaasti ja rupeaa kyselemään, että onko meillä harkat koska, niin se on ihan mahtavaa. Miten oma kiinnostus, totta kai tämä kesä loppuu, mutta miten oletko ajatellut, että jatkat vielä tätä junnuliigan toiminnan mukana? Tuskin mä siitä eroonkaan pääsen, että kyllä se sen verran paljon on antanut, että varmastikin jatkan näiden omien poikien mukana jollain tavalla. Mahtavaa, kiitos ja tsemppiä loppukesä. Kiitos. Seuran raitaa, musta valkoista paitaa, tänään kaikki kaadetaan. Radio Hietalahti.